No moikka moi. Nyt on pakkaset väistynyt ja alkanut tulee vähän plussakelejä ja sitä myöden niin toi piha menee aika liukkaaksi. Niin tänään me päästään testaamaan sitä uutta hiekotinta, mikä me käytiin hankkimassa. Eli mä en sitä ota alusterällä, sekin voisi toimia tossa noin, mutta nyt testataan tosiaan hiekotinta ennen kuin kesä on oikeasti alkanut ja hiekotin jää muuten testaamatta, niin katsotaan onko siitä yhtään mihinkään. Tervetuloa mukaan! Elikkä siinä on meidän hiekotin, mikä tehtiin tuossa kesällä tai syksyllä ja tota ei olla päästy testaamaan kertaakaan, niin katsotaan millainen toi on. Pitäisi olla valmiiksi ladattu, muistaakseni näin, kyllä. Eli siellä on hiekat ja nyt tässä on tietenkin se, että toihan on tosi pieni. Eli siis toi on huomattavan paljon pienempi kuin mun edellinen hiekotin oli. Eli mulla oli edellinen semmonen apulannan leviti, niin sehän oli tilavuutta, siinä oli paljon. Mutta se myös kulutti tosi paljon hiekkaa. Eli siinä meni puolet siitä koko säiliöstä siihen, kun mä käytännössä ajoin kerran alas ja mahdollisesti kerran ylös sillä hiekottimella. Ja sitten se puhalsi niitä niin pitkälle niitä hiekajyviä, että se käytännössä hiekka pesi noita autojakin samalla. Niin se oli vähän semmoinen, että se ei oikein toiminut tässä, sen verran ahtaat paikat. Mutta mä ajattelin, että jos toi hiekotin, vaikka siinä on tilavuus huomattavan paljon pienempi, niin kun se on kuitenkin niin täsmähiekotusta, niin se voisi olla, että se riittää. Ja jos se tosiaan riittää yhteen hiekotukseen toi koko säiliö, niin silloin se on ihan tarpeeksi iso. Mä voin joka kerta täyttää sen hiekotusten välillä, mutta mielellään en niin kuin hiekotuksen aikana ala täyttää sitä. Mutta tosiaan nyt lyödään se kiinni ja testataan toimiiko se edes ja minkälaista jälkeä se tekee ja sitten katsotaan, oliko se hyvä. Sitten katsotaan, mä oon merkannut nää. Tää onkin jännää, miten tää nyt oikeasti toimii, mutta elikkä tässä ei oo merkkiä, niin se, onkohan mulla nyt niinku paineita täällä, tätä ei tosiaan. Ei kun hetkinen, mulla on paineet koneen puolella tietenkin, kun en mä saanut tietenkin näin, koska mä en voinut laskea tätä. Noin, nyt pitäisi olla paineet pois. Ja ihan uusi yritys, tää ei olisi pitänyt olla näin vaikeeta, mutta näköjään taas oli. Noin. Nyt meillä on hiekotin kiinni ja nyt katsotaan miten äijän käy. Eihän mä meinaa päästä ylös tästä näestäkään. Selkeästi vähän sulti renkaan. No joo. Mutta elikkä nyt sitten aloitetaan tää hiekotin testaus. Elikkäs otetaan tohon noin vähän sen ylemmäs, niin mäkin näkisin jotain. Ei, tämähän näyttää ainakin täältä näin ohjaamon puolelta erittäin hyvältä.
Wow. Itse asiassa ei huono. Nyt vaan toivotaan, että tää riittää. Tää hiekka, koska jotenkin tuntuu, että sitä on aika paljon tohon kuitenkin tulee. Meneeköhän tää nyt hyvin, jos mä tommosta määrää. Vaikuttaa hyvältä. Tosi vaikea sanoa, onks tästä, tuleeks tästä hyvä. Ei oo helppo sanoa, että onks toi hyvä määrä. Tälleen näin kun ajaa. Noin, nyt se on loppu. Kyllä melkein aika paljon tulee. Tossa näkee, että aika paljon jotenkin. Että se on niinku, että jos pitää vähän säätää hitaammaksi tai jotain, jos mikäli tää hiekka ei nyt riitä. Koska tosiaan koska toi on niinku, se voi olla, että se pitäisi pienemmillä kierroksilla ja sama vauhti, eli ajaa isommalla vaihteella. Silleen se ainakin sillä toisella hiekottimella niin piti nimenomaan tehdä niin, että ajo ikään kuin isommalla vaihteella ihan vaan sillä, että se vähän vähemmän tai ikään kuin ettei sitä tullut niin paljon. Noin. Mutta on kyllä helppo siinä, että se PTO-akselin kautta, niin se oli kyllä oikeesti aika PTO-akselin kautta se oli vähän semmonen ehkä aavistuksen tunnoton se koko homma. Joo, no mulla on itse asiassa kakkosvaihe, keskialueen kakkonen päällä, eli voisi suoraan kolmoselle. No nyt ei tullut katsottua paljon siellä, nyt olisi hiekkaa nyt, mutta nyt kyllä se huomataan, kun se loppuu, että sinänsä. Mutta näin. Tohon saatiin nyt vähän se. Joo, kato. Pakko laittaa neliveto, kun tää muuten jää hiekotuslaite jo tänne näin niinku jummi. Nyt otetaan tosta niinku periaatteessa autoilta, missä nyt kävellään, niin tästä otetaan vielä ja laitetaan tästä semmonen käytävä tonne. Vitsi, mä oon kyllä todella tyytyväinen tähän. Tää on kyllä oikeesti tosi hyvä. Koska tällä mä pystyn todella niinku tarkkaan säädellä mihin mä sitä hiekkaa laitan. Ja sitä ei siis tasan tarkkaan tuu yhtään enempää kuin mitä haluu. Tostakin voi lopettaa tolleen, kun tässä tulee jo hiekotettu. Oho, nyt operator error tuli tossa noin, kato. Ai että, on kyllä. Ja kyllä toimii. Ei voi kyllä muuta sanoa. Tästä tulee nyt liikaa hiekoteltua, kun... No niin, katsotaan paljonkohan tätä hiekkaa on mennyt. Elikkä... Ui. No niin. Ei tossa on mennyt kuin puolet tosta hiekkaa. Elikkä tää on siis todella hyvä. Mä oon siis kyllä todella tyytyväinen nyt
tähän, koska sitä ei tosiaan mene hiekkaa nyt sit selkeästi ollenkaan samalla kuin sitä meni siinä edellisessä. Mä en pystynyt oikeasti tekemään näin hyvää hiekotusta, sanotaan näin, että se oli nyt mä sain tän kuitenkin käytävät tähän hiekotettuun. Elikkä tässä on niinku silleen, että hiekkaa on tosi hyvin siinä, missä sitä pitää olla. Ja se kun ei leviä kuitenkaan yhtään mihinkään ikään kuin turhiin paikkoihin, niin sit mä tein tohon 2 tommosta soiroa niin kuin lähinnä renkaiden kohille, eli siitä pääsee sitten vajaavetonenkin auto niin sitten pihalle. Mutta tosiaan erittäin tyytyväinen ja kiva, että pääsi testaamaan. Kyllä mä sen tiedän tietenkin, ettei toihan ei huomenna enää tää hiekka ole tässä, että sinänsä tää on vähän semmoista turhaa, mutta mä halusin kuitenkin testata ton hiekottimen nyt heinäkuussa. Se on kuitenkin vielä turhempaa testailla sitä, niin sinänsä niin nyt saatiin koe ajettua se ja erittäin tyytyväinen. Kyllä se oli ton arvoinen, eli se oli erittäin hyvä. Tää oli tämmönen tosi pikatesti, mutta nyt tiedetään miten toi hiekotin toimii ja mä oon erittäin tyytyväinen. Se oli kyllä tosi onnistunut investointi. Eli toi on pieni ja näköjään tarpeeksi iso kuitenkin. Eli periaatteessa 2 hiekotuskertaan niin tossa riittää hiekat. Eli toi on niin pihi hiekankaa kuitenkin, vaikka se tekee hyvää jälkeä, että mähän säästän ton hinnan ihan hiekotussepelissä niin takaisin. Mutta kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon ja pistä tykkäystä jos tykkäsit ja kanavaa tilaukseen jos ei oo jo ja sitten ensi videolla taas nähdään. Moro!